Mikko tässä, moikka. Mä oon täällä Oskarinpuiston toimijatalossa, minne me ollaan saatu vekkariryhmien tekemää taidetta ja me laitettiin niistä näyttely pystyyn. Mä ajattelin, että me voitaisiin tälleen virtuaalisesti kiertää täällä ja katsoa, mitä täältä löytyy. Tuu mukaan! Täällä on ensin tämmöisiä mustavalkoisia töitä, joissa on ehkä vähän tämmöinen elokuva-aihe nähtävissä. Ja sitten tässä on mainos ja myöskin toi tekijöiden esittely. Sitten on Lean työ ja Tarun. Ja täällä on Hanna-Riikan työ. Ja sitten kun lähdetään tänne pitkälle käytävälle, niin täällä on muun muassa Iran työ. Ja Ilpon. Ja Juhan työ. Ja tämän nimi oli Pihla ja Marjoja. Sitten on Riston. Ja Hanna-Riikan teitä. Ja sitten kun jatketaan tätä käytävää toiseen suuntaan, niin täältä löytyy vielä lisää. Täällä on Marjon työ. Ja toinen Riston työ. Ja näiden lisäksi täältä löytyy myös Valopajan tekemiä valokuvia. Vielä Hannan ja Hanna-Riikan töitä. Tämä näyttely on täällä nyt kuukauden ajan huomisesta alkaen ilahduttamassa toimijatalon kävijöitä ja tietenkin henkilökuntaa myös. Kiitos kun tulit mukaan ja kiitos kaikille tekijöille. Nähdään taas, moikka!